leima, yhteystiedot, tuossa on kilpailu ja tuossa on palkinto, 8 leimaa, jokaisen pistää tuohon leimaa. Tämä on nuorisotalo ja tänään me etsitään teiltä ideoita, että mitä meidän kannattaisi ensi vuonna tehdä täällä. Eri ikäryhmien kanssa. Kun mä kirjoitan, niin näkyy, että teksti on sen mukaista. Meillä on lasipesä tässä, jossa nuoret voi sitten seurata mehiläisen elämää. Eli useinhan mehiläinen sekoitetaan ampiaiseen, joka nyt taas ei ole ihan samanlaisessa pesässä. Saatiin nämä leimat erilaisista pisteistä, kuten tuolla piti niinku piirtää jotain taideteosta tai graffittia. Ei mulla ole mitään, toi kerro jo kaikki. Vihreät on taloja. Talojen arvo on suunnilleen 100 000. Sitten nämä värittömät on työntekijöitä, niissä on. Ja miten eri pisteissä on työntekijöitä. Se huomioinut sen, että tuolla 5 000 ei kauheasti polttoainetta osteta tuonne Vartiosaarelle. Kauneussalonki, eli tämmöinen nainen on perustanut kauneussalongin. Ja sitten se on laittanut tämmöisen ryhmän Facebookiin. Ja sinne ihmiset on sitten tavallaan niinku kommentoinut, että tässä kuvassa tavallaan näkyy, että tämmöistä jälkeä, että tavallaan, että mitä on tullut siitä sen ripsien pidennyksestä. Ja sitten ihmiset ja nuoret on niinku kommentoinut tänne.